Tervetuloa taas videon pariin. Taas on Subnautica. Ja mulla on tässä nälkä. Tää on nää happosienet. Tuonne noin. Ja sitten... Sitten niille, jotka haluaa lukea, niin tässä on kalkkikivi. Meitä on levinnyt rom. Nää on geologiset tiedot. Sitten on syntyperäiset elämät eläimistä, kasvinsyöjät pienet, bumerangi. Tuo linssisilli. Sitten on pekkakala. Rakkokala. Reikäkala. Sitten on kasvinsyöjät suuret. Jänisrausku. Ja sitten ne oli siinä. Sitten on sitten on kasvisto, hyönteet, happosieni. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planet fall. Sitten on kylkönä sen siemenet. Näin siinä alkaa hyvä. Sitten on kylköynnös. Sitten on meri, lonkerolevä. Sitten on sinipalmu. Sitten on koralli, korallilaatta. Pöytäkoralli. Ja valtavat koralliputket. Noin. Siinä oli ne. Ja sitten lähdetään jatkaan hommeliinoja. Ensiksi tehdään tästä metalliromusta titaania. Katsotaas. Voisin vähän juoda. Näin. Tää on toivokaa tohon kakkoseen. Kuvauksen päälle. Niin siitä se reikäkala matkaan. Sitten hei, linssisilli! Linssisilli! Tänne sieltä. Niin se korjaustyökalu avaa sen silikoonikumin, luolariki ja titaanin. Titaani on. Silikoonikumin tässä on helposti. Nyt en enää... Nyt se on se luolariikki. Saada. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the world. Pommikala. Kannattaa. Au. Oxygen. Tuo sattui. Eikö mulla ole lääkepakettia mukana? No. Se on sukkulalude. Kannattaa se siitä. Sitten on... Rikkikasvi. Sitten pois täältä. Hmm.
elämät ovat hyvin vähän, koska no, kestävyyteni, NS kestävyyteni on hyvin vähissä. Missä päivä oli pelastus? Ah, täällä on pelastuskapseli. Siellä tän kohta. Hei, sininokkonen! Ja semmonenkin on täällä. Rakkokala. New creature discovered. Noniin. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Joo. New creature discovered. Selvä. No, kuvasin tämän saman videon. Jälleen kerran teen, että videon siitä tuli liian pitkä. Mutta mä en oo yhtään edennyt tässä sitten. Mä en tallentanut tätä peliä. Laitetaan nää titaanit tonne ja luolarikit samoin. Sitten tässä on vähän uusia reseptejä. Hetkinen, tossa. Joo. Hauska, tässä on lisää luettavaa sukkulalude. Vähän lisää luettavaa niille, jotka haluaa lukea. Sitten on lihansyöt pommikala. Sitten on kasvisto, meri, sininokkonen. Sitten on hyödynnettävät ja rikkikasvi. Näin. Kas noin. Sitten otan täältä tommonen. Sekä sitten okei, siellä ei olekaan. Onko? Ei. Mä siis tehdä tämmösen. Täällä joo. Tää reikäkala siihen. Tästä on toi piipi, linssisilli, the fabricator collects small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. Sitten. Sitten. Nepäs. Ollaan niin sitten tänne päin. Mielestäni oli kyyläkönnössä, että se löytyi muistaakseni. Tästä on mennyt nytten. Jälleen kerran nyt on ihan sikanopeasti mennyt 8 minuuttia. Hetkinen, Pekka Kala. Hei Pekka Kala, odota! Yes. Täällä on tästä on aivokoralli. Jee. Yeah. Niin. Sitä on. 30 seconds. Ai. Apua. Äkkiä happea. Mitä toi otus just teki? Tuolla on jotain. Okei, tuolki on jotain. Täytyy tuolla kohta käydä. Hiekkakivilohkare. Selvä. Lyijyä. Hei vaan ja... Seis! Odota vaan ja... Mä haluan skannata sinut. 30 seconds. Sitten äkkiä happea.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Katsotaanpas. Sinä vitsinotus. Mikä sä olet? Kaasunorppa. Tänne sieltä. Yes. No niin. Se 10 minuuttia mennyt jo. Sitten taitaas voisi lähteä tänne päin tutkimaan. Mikään tuolla sitten myöhemmin. Siinä on leijukala. Leijukala, tänne. Taas siellä. Voi nyt. Mä olisin vähän katsoa, että missä bongata. Mitä me saa sitten siemennippuja. Kyllä kans me saa sitten siemeniä. Siemennippuja myös. Miten se laatikko on kadonnut? Onko se laatikko täällä? Kato, kun viimeksi mä pilasin, täällä oli semmonen hauska laatikko. Ei. No sit metalliromu. Talteen. Se on metalliromusta tai titaania ja titaania on ihan hyvä juttu. Missä on? Ei, täällä on siemennippuja. Yes. Haha, me kyyläköynnyksen sisällä. Hienoa. Okei, tuolla on jotain, missä pääsee jonnekin. Täytyy pitää muistissa. Siis tuolla noin, tuo noin. No tuolla on jokin laatikko, niin on ihan hyvä käydä katsoa, mitä noissa laatikoissa on. Laatikko, laatikko, laatikko. Mitä sinussa on? Laserleikkurin sirpale. Tää on ihan hyvä, tätä tulee tarvitsemaan. 30 seconds. Taas! Et nyt jaksa. Ui, ui. Oxygen. Sitten pois päältä. Skanneri käteen. Mä sun jossain täällä päin olisi jonkin hylky. Niin käyn sen kattomassa. Tässä mä voisin ehkä mennä oikeastaan nää. Käydään tuolla pelastuskapselissa. Oikeastaan mennään toi hylky kattoon tai tuo noin, tuo romukasa. Ne alkaa hukata sitä. Niin kuin että unohdetaan sitten missä se on. Mä sitten sen jälkeen lopetan. Voi ne sun happes kanssa. Short range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Mä lopetan tämän videon tähän, ei tule liian pitkä. Mä teen tänään vielä toisen videon, mutta tältä videolta se olisi